No, sanoisin, mä kiitän Lenitaa tästä illasta, että olet tullut tähän meidän pitkän yhteisen ystävyystiemme yhteen risteyskohtaan. Me täällä olemme tehneet yhdessä tämmöisen lämpöisen erilaisen illan. Olemme saavuttaneet niin vähän enemmän ajatusta ja tunnetta ja yhdistäneet siihen kauneutta, muotia, muotoa ja hienoja ajatuksia. Ja se, että tämä on nyt toisen kerran, ja mä toivoisin todella, että te lahjoitatte tähän keräykseen rahaa siellä sitten laitatte, olette tässä mukana. Mä olen myöskin sitten ollut tuolla Tampereella samantyyppisessä tapauksessa. Et meillähän on nyt poikkeuksellisen hieno kaarti näitä suomalaisia kauniita naisia ja eri alan edustajia tänä iltana ollut täällä esiintymässä. Ja niin kuin näette, niin kaikki vaatteet, meidän vaatteet sopivat heille. Te voitte tulla sitten näytöksen jälkeen heti sovittamaan näitä ja kokeilemaan näitä vaatteita tuonne meidän myymälämme. Kiitos kaikille teille, joka on tässä toisessa kerroksessa. Kiitos kaikille teille, että tulitte tänne ja vietetään niin oikein hauskaa loppuiltaa. Täällähän tulee vielä tenori Jyrki Anttila esiintymään partioidi 7:30 siinä vaiheessa. Älkää missään nimessä lähteä pois. Kiitos. Ja kiitos Playgirlsille. Playgirlsit ottaa kyllä. Ja niin kuin Jukan Lepparin tytöt useasti esiintyvät pianisti sieltä vähän esillä. Kaikki kauniita nuoria naisia, niitä kannattaa näyttää. Kiitoksia teille. Joo, ja tässä vielä